on Murmelo ja tänään me pelataan Level Levetäänä Menana! Ja 7 päivän jälkeen niitä vasta löytyykin. Lallati, lallati! Ei oo sekin horo! Mitä sä siä huuat oikein? No siis... Joo, mutta kun se kuitenkin sijoittuu Gothamiin, joka on NS-fantasiamaailma, niin mä olisin kaivannut siihen vähän enemmän yliluonnollisuutta. Se oli vähän liian niinkun, en sano oma elämän kerrallinen, mutta siis vähän liian tämmönen niinkun, totuuden mukana. Joo. Jep. Et siis, kyllä. Totuuden Murmelon elokuva. Murmelo simulaattori. Ei kun... Mitä vittu? Murmelo simulaatio. Maailman tylsin peli ever. Mitä mä juuri? Semmonen, että mä kiipeen kaikkialle ylös, jos mä vaan pääsen. Koska mun mielestä maassa on vaarallista. Se on hyvä idea. Kiipeän kaikki. Ja kuten kunnon metsämies tekee, niin mä hakkaan vaan puita nyrkillä. Hyvä. Mä tapoin mun ekat zombit nyrkittämällä niitä naamaa. Se toimii. No niin. Aloitetaan. Alustetaan maailmaa. Paina M ja sitten... Ämmä. Paina sitä ämmää ja tota noin. Ollaanko me allyjakin? Joo, ilmeisesti. Katsotaas. Selvä. Mikä tää on? En mä tiedä. Okei. Sä näyt tuolla kartalla jossain. Mutta kuinka kaukana sä oot? Tästä suoraan ylöspäin 3 kilometriä mennään. Ylös. Tuolla pupu! Mä olin semmosessa paikassa kuin 1642 West ja 1017 South. Mä en näe mitään. Et näe mitään. Eiku jaa, sä näyt muuten tuolla. Ei siellä sä oot! Nyt ei sut! Kun mä skrollasin vasemmalle ison matkan. Joo. Me oikealle. Kiveksiä Kaikki kivekset hakkaat sieltä. Tosiaan! Tää on kaikki hemmeti kiva. Mä oon semmonen feministinainen. Semmonen aggressiivinen feministi. Vahva itsenäinen nainen. Kyllä juuri tämä. Minä näin chompin täällä. Katsoppa. Pakkas. Oi. Aloit. Mä oon ihan hiljaa, kun mä keskityn. Mä taas tryhardan. Mä unohan koko aika, että... Tää on äänitys päällä. Niin joo, juu. Tryharda. Niin, sitä pitäis niinku kommentoida. Kommentoida, että mulla menee solmuun suu. Kaikki menee solmuun. Mä katson, että onko mulla tullut postia. Katsotaan, jos mä minulla on tullut Magnum. Lutteri. Magnum. Mitä tää lutteri? No, what now? Sit. Oi, linnun pesiä. Duct-teippi, Jukol Davita, mä löysin duct-tipe. Duct-tape ja öljy. Ankkateippi. Joo. Nyt mulla on duck face, koska mä oon... Mä oon niin kova tyyppi, että mä hakkaan maassa olevia plänkkejä. Mä hakkaan kaikki nyrkillä tosta. Hihi. Oi, jäny Jussi. Aa. Perhana.
Mä säätän noi sematiikat, skematiikat, mitä mä löytän. Mulla on täällä Lucky Luther Vol 5 ja Magnum Enforcer Vol 4, niin säätetään ne, niin sit katsotaan jossain välissä, jos voi opiskella jotain. Jep. Joo, ne kannattaa kyllä pitää. Joo, tai sitten, meidän ei kannata opiskella samoja asioita tietenkään. Mm. Pitäisköhän munkin tehdä ihan toinen P-trolli ihan varmuuden vuoksi. Koska se ketuttaa sitten, jos sä satut kuolee tossa matkalla. Eikö se olla petrolleja mikään missään, ja sä spoonaat jokin hevon hemmetti. Jeesus, kun mä säikähdin taas! Ja 7 päivän jälkeen niitä vasta löytyykin. Lallati, lallati! Sä siä huuat oikein. Äikyin kovasti. Räikähärit. Oh, mä tulin infektio. Sä teit musta infektion. Mä hakkaisin siltä jalan irti ja sormen irti. Mikä tää on? Teillä on tuommoinen pikku. Mitä mä tein? Mikä se oli? Mikä? Mitä sä teit? Miksi? Mä löysin reijän seinästä ja reijässä oli joku tavara sisällä ja mä hakkasin sen varikki. Se oli vaan vaatteita. Älä nyt etsi kaikkia reikiä sieltä. Ihme puhua. No, mä oon tämmönen... mä oon vähän tämmönen roskistyyppi. En mä halua likaista vettä. Tuolla se tommonen mukava järvi voisi mennä vähän polskuttele. Tai sitten ne... Jätä ne väliin. Kiinni. Ovi auki. Onko tää Sombo isää? Sombampos! Uudestaan huutamaan. Jambibambi. Vanhaa roskaa. Älä kaiva vanhoja. Mä löysin yhden tupakin. Pitäisköhän mun nyt aloittaa taas polttaa röökiä, kun on maailman loppu. Ja mä oon just kertonut, kuinka mä oon ollut vuoden ilman tupakkaa. Kuolema sulle! Väärä uskonen! Hyi! Hoi! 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 Löysin armors. Armorsetti. Aijaa! Mä hakkaan täällä tätä tyyppiä ja mä oon alasti. Totta hemmetissä sillä kannattaa tehdä. Lähitaistelu niitten kanssa on sitten vähän hasardia homma. Ainakin jos sulla on jo... Kenen kanssa? Zömbejen kanssa tietenkin. No on, mä tiedän, mut miten tässä nyt estää? Oh, sä olet ruma! Oi, tuollakin tulee! Sä olet ruma! Ryö. Mitä? Sulla oli vaan tavaraa mulla. Tuolta tuli tommonen punaniska melkein mun niska. Yhy! Punaniska tuli niska melkein. Täällä on kuole lisää. Jo! Oi! Vähän enemmän porukkaa. Älä juokse minulta, saamarin jänis. Hei. Mä haluan pupusoppaa. Saa. Sä et pääse pakoon. Hei, mä voisin... No, mä voisin katsella ton lähikompatin, koska mä semmosen sain. Joo, opettava. Urban kompatti. Mä... On niin onnistun löytämään, tai siis use. Power attack. Kävin tutoriaalin läpi, kun noin korjataan. Huppista keikka. En mä halua korjata sitä. Korjaa kaikki. En korjaa mitään, mä otan takaisin mun metallit. Jahas, mä pääsin raksaa tutkiin täällä. Eli Raksa vastaan. Oliko sä täällä duunissa justiin? Ensimmäinen talo on käyty läpi. Siellä oli yksi kohta. Nice. En mä mene takaisin sinne taloon. Mä en mä takaisin taloon! Mähän petti tutin täältä. Hei, mä löysin... Pörssi. Mä löysin rahaa. Oi, ryöstitkö sä pankin siellä? No ei. En minä nyt semmoista tee. No ton jäni noin ussiin mä saan. No, murhaa sitten. Ei saa kyllä se. Ehti juokseen pakoon.
mutta täällä on lisää roskia, mitä mä voin kaivella. Jes. Oi, kynttilän jalka. Tätä me tarvitaan. Kynttilän jalka. Mihin me tarvitaan kynttilän jalkaa? Kaikenlaisiin ihmepervoilla. Nice. Se on aina kiva olla perversi. Kynttilän jalka. Tarvitse sulkia? Niistä voi tehdä nuolia, muistaakseni. Nuolia. Nuolia. Niistä voi tehdä nuolia. Mä en katsota, onks mikrossa mulle ruokaa. No ei, siellä oli vaan muovia ja vettä. Mites tulee repussa? Kahvinkeittimessä. Aha. Tyhjä, se oli? Tyhjä vesipurkka ja nais. Mulla on niitä aika paljon. Nois. Joo, ja sitten jos sä löydät hiekkaa, niin sä voit craftata niitä ihan pirusti. Sori. Mutta se oli kyllä semmonen ääni, että oli pakko pitää. Joo. Mut pidä kaikki purkit tallessa vaan. 600 metriä. Mä oon talossa sisällä sitten. Voisikohan sä tulla kukkulan takana? Hiljaa! Melki vieressä. Tuu sieltä! Älä tuu minulle! Saat nyrkistä. Tää muija hakkaa mua täällä. Mitä sä hypit? Pysyt nyt vaan maassa. Hyppi zombi. Etkä hypi yhtään. Älä ala mulle hyppimää. Hyppiä sä... Pää rikki. Hyppiä sä söi sun päässä. Mennä! Missä sä oot, rummibajaa? Mä oon 400 metriä. 472. Lisää lasipurkkoja, nais. Rummibai. Nyt mä koitan olla kuolematta tänne. Encoding object. Mitähän se tarkoittaa? Häh? Mikä? Consider turning down. Ui saakeli, toi näyttää aika hazardilta. En taida tulla tota mäkeä alas kyllä. Jos mä jättäisin ton kalliolta hyppimisen vähemmälle tässä. Ehkä. Joo, se riittää, että vaan toisella meistä on 11 helaa. Niin. Miten mä nyt pääsen alas täältä ees? Mä oon kauhean kallion päällä. Kalliolla? No joo. Mä näen sen kallion. Joo, se on ihan saakeli korkea. En nyt viitti tehdä pensihyppyjä ilman käyttöä. Mä kyllä kuolen, jos toi zombiboja lyö mua kerran. Noni. Mut et ota mun tavaroita. Mulla on paljon aarteita. Käyn pölliin kaikki sieltä. Ei, mä näen tuolla jonkun. Tai jotain. Ei kun siellä on se zombi varmaan, joka söi sun päässä. Varmaan. Max XP penalti, ai niin joo. Joo, ei mullakaan... Mä tavaroille. Joo, mä näen... Mikä helvetti sitä? Mä näen tuolla joku naku... Mikä helvetti joku, se on? Joku nakupelle siellä on. Petti sitä! Miks sulla on vihreät hiukset? Koska tyylikästä. All right. Tää mun parta on oikein hemmetin hieno. Missä sä meet? Mä oon täällä. Nyt sun pitää seuraa mua ja suojella mua. Mun pitää hakea mun tavaroita. Katsotaas. Mä oon mua. Tulee mun luokse kohdaa. Hyi kun mä säikähin sua! Onko sulla aseita? Mitä kun mun tavarat on tossa? Joo. Mulla on tämmönen oikein tyylikäs puunuja. Nyt mä oon hidas. Missä oli zombi? Se on tässä. Hielo. Tää on se mun murhaaja, vaikka tää on kyllä ihan eri. Se oli rumempi. Hove! Pää irti! Hakkaa sitä! Noin. Pää irti! Pää irti! Hiljaa. Toi vasen oikealla oleva talo, sen mä oon mielestäni käynyt raidaamassa. Okei. Okay. Ja tonne oranssiin mä kuolin. Joo. Ei kun mitä, mä kuolin tänne pihalle, mitä mä höpötän.
Lisää zombeja. Pitäisikö vallata joku talo tosta vaan? Töykeästi. Mitä se kello? 17. Oh, no. 50. Kohta tulee yö. Ei näin vielä. Pian tulee. Ai, sillähän tippuu aika mitään. Minun! Minun! Grapple armor. Yes! Pöllit kaikki. Tipää. Ai löysi. Oliko sulla aikaisemmin toi hattu? Oli. Ei, ai. Ei ollut, mutta siis mä oon itse tehnyt sen. Haluatko semmosen? Mä voin tehdä sullekin hatu. Aa, katsotaas mitä mulla olisi tossa. Aa, mähän voisin haluat tehdä. Haluatko hatun? Mä voin tehdä sulle. No mä voin tehdä oman tosta. Noin. Täällä on... Mä luulin, että täällä oli sauna. Voi harmi. Ei oo. Perä. Mä kävin siellä jo. Tää näyttäis oikein kivalta talolta kyllä. Tämä vain. Joo. No mennään sisään, mä vaan rikkoin tästä oven. Nice. En oo luutanut tätä kokonaan. Mä pääsin keittiöön asti ja... Ja takkakin. Voi, mikäs tuolla oli? Täällä tulee zombeja vaikka missä. Saakeli. No mä en oo vielä kerennyt. Hui. Houkutellaan ne ulos täältä vaan. Saa vähän helpommin. Nyljettyä. Niitä pelkää. Mä en tiedä pelkää mitä. Sympämpöjä. Mikä sympämpö? Sampampo! Niin mun pitää lyödä, että mä osun sen päähän. Mä haluan, että pää turskahtaa! Pää turskahtaa kunnolla. Minusta tuli. Sä oot tyhjännyt kaikki roskat tältä. Joo, täältä mä tyhjäsin, mutta mä en päässyt tähän huoneeseen asti. Luki tuovi. On varovainen, että on pomboi. Vielä saattaa kyllä sompeja niskaan. Sitten. Sompoja tulee. Pelettäis. Minä pelkään. Minä suojelen sinua. Jaa, se oli takaovi. No. Lukitse se uudestaan. Jee, yeah, lisää keitä! Antibiooteja onko? Steroideja! Steroideja, no niin. Sä voit alkaa vähän pumppaa sillä rautaa, kun on steroideja. No, mä käytän sen sitten. No. Näm, steroid. Oi, mä oon hirveen nopea nyt. Niitä laseja saa rikkomalla peilejä. Mut muista, älä syö lasia. Joo, koitetaan olla syömättä kaikkia laseja. Niin nyt mä näytän sopivasti kodittomalta henkilöltä. Vissiin vieläkin alasti. Joo, sä näyttää aika... No on sulla polvissa tommoset jutut. Oi, siinä on kuntopyörä sulle, hei. En täällä. Rupee polkeen mitä? Siinä. Oho. Sytytin sen perään. Mulla on hirveet vauhdit päällä. Sytytin sen pallaan perään. Ahaha. Minun pöytä. Minun kaappi. Minun hieno. Jerikon kaikki. Minun komea takkini. Oi. Katos. Oh, nyt mä oon aika buffissa kunnossa. Onneks olkoon vaan. Heitäks se. Kop, kop. Tää on kaikkein näppärä. Näppäretalo. Katsotaan mitä lisää löytyy. Ui, saavari! Yhtä... Hoppo. Nää vähän yllätti mut kyllä. Minä menen, heippa! Hei. Ei pelata tommonen sampo! Noin näkyy. Jei! Noin ne tippu. Mitä? Ammo pile. Hihihi. Tostoi. Ammo pile. Se on minun laatikko. Meidän laatikko. Se oli vaan kaljaa. Kaljaa kaikki siellä. Missä täällä nyt huudella? Se on... Minä olin täällä ylhäällä. Ai sä vaan huutelet siellä.
Juu, se on kato mun lempiharrastus. Kuten klubi. Aha, mähän voisin perkkeeni ottaa. Advanced Engineering voisi olla hyvä kyllä. Niin, pitäis varmaan kohta puolin. Tää ei oo kyllä pointseja kyllä. Ramperi. Pitää raf. Mitäs niitä pointseja sit saadaan? Niitä taisi saada sillä, kun vaan craftailee kamaa ja tappaa sompeja muistaakseni. Eli tee vaan jotain craftauksia, et ties miten. Mä haluaisin nyt vaan tehdä ton konteinerin, että mä saisin nää mun kamat tonne jonnekin. Joo. Secure storage chest. Okei, mun pitää vaan lisää puuta hankkia, niin mä saan semmosen tehtyä. Paljon puuta? Taisi olla 10 puuta. Mulla on paljon puuta. Mä oon katolla tekemässä meille biisiä. Jaa, sulla on... Sä menit korjaa kattoa siellä, vai? Teen kattoon reikiä. Mm. Kattoremonttia. Mieltä pintaremonttia. Miten täällä on? Härvinne taas vähän mettikköön. Olen oikein luonnonsuojelija täällä. Ui, mistä sä tulit? Kuka sä oot? Mistä sä tulit? Mene muualle siitä! Tuliko faniklubi sieltä? Kimppu. Juu, todellakin. Mistä ihmeestä sä tulit? Mä luulin olevani yksin täällä katolla. Mä tuli vähän morjesta. Tuli kyllä. Meinas tätisar sydänkohtauksen. Täällä on jotain vandaaleja täällä talossa. Kamala mätkintä oikein. Oh, juokseva zombisamari. Creepy. Ah! Okei. Okay. Korvaa. Ah! Tää boksi on. Ah! Stamina loppuu. Ah! Mulkku. Lähde menee siitä. Ai, ai. Sain sen tapottion, mutta kuoli itekin. Ois mulla oli bedroll. Ai, täällä on näitä lintuja. Ihanaa, se tappaa mut. Ihkuja lintuja. Zombilintu. Joo, se käki katolla ja tappo mua. Joo. Häppua. Level 2, mulla on yksi skill pointti. Pitäis perhään käydä hakee vähän vettä muuten, niin sais kokkailtua. Pulloa. Joo. Mä pistin ton campfirein, niin siellä pitäisi olla puuta kanssa. Okay. Se on täällä olkkarissa, missä on takkakin. Joo. Mä täällä husteeraan. Every day you're hustling. Hyi, kun mä säikähdin sun varjo. Tää on melkein yhtä pelottava kuin phasmophobia. Paitsi täällä nää mönkiäiset on vähän aggressiivisempia. No joo. En tiedä kummista mä tykkään enemmän.